Seuraava. Herra Huttunen. Iloinen raikulipoika Hämeestä. Olkaa hyvä. Minä se olen sellainen hulivilipoika, että hurja on luonto. Eikä se raahasta kiinni, sano meidän kylän Amalia. Ilo irti elämästä vaan ja hummani heiselin jari rattaat vei. Muten minä huoli veitikka nuori, kun ei se ole raahasta kiinni. Iloinen välikulta tässä vaan olla ja polokan tahdissa hei joo ja juntta lipo. Ja karvias Maria on karvanen Maria, mut eipä oo Heili niin karvanen joo. Hauska on hulivilin rallaatella ja siinä se ilo kaikaa ja metsät raikaa, kun tämä poika pistää elon risaseksiin joo. Ja meidän kylän liikat ne sanookin, että tuolla pojalla se ei ole raahasta kiinni. Sattuu toisilla olleen, millä mällätän ja toisilla se on raahasta kiinni, juu. Ensi tuli vettä ja sitten tuli leipää, sitten tuli vettä ja leipää. Mut onneksi oli tuttu tuomari, juu. Ja juntante, junttalipo. Ja oha, hei! Jaha, no sepä oli hauska. Tähän kun me lisäämme muutaman kanteleen ja itkeä näitä, niin se on verraton numero. Että siihen malliin vaan.